Miksi sä oot ottanut hurhurin, Niki? Eikö mä oon hurhur? Ja kiitti vielä, että otitte mut tähän, että pääsin kiinni näihin ylemmasseihin. Ei mitään. Tosi kiva, että saa 10 000 per video. Sä kyllähän takuilla ansainnut tämän kaiken. Joo, ja me on tarvittu jotakin 4 pelaajaa. Tämä squadi ei sillä, että meikä ei pärjäisi yksin, mutta... No, meillä on vähän hankalaa löytää 4, kun toi ryski meni IGL. On vähän niin kuin Drago, mutta paljon kiukkuisempi. Kyllä. Vitu. Ja sitten jos tämä menee putkeen, niin äijä pääsee suun euroviisuihin Ekuon kanssa, hä? Yes. Onko se pelejä? Onko se pizza? Sori, meillä on 4 pelaajaa täynnä. Mulle tehty jo hahmokin. Mut ryskä, mä oon sun veli. Hei! Mutta nyt pitää tulla Jumala tästä voittoa, kun et tullut ties milloin. Meillä on tullut viimeksi voitto silloin, kun Ilona on suolikylviä puhdistamatta. Totta. Siitä on ikuisuus. Sen jälkeen on ollut jotenkin ihan vitun tyhjä olo. Ruhon kautta tulee jotain muita. No ja näille taloille. Joo. Pizza on eka. Pizza otan nopeasa ja katso siihen viereeseen. Näkyykö sinne? Se menee sinne. Yks no katto. Missä sä loput? Kulmassa ehkä. Mennäänkö me katto? Oota, älä mennä. Osuispa. 2! Vielä vase! Vielä yksi. Hyvä. Nyt yksi jossain. Noustahan ylös. Ulkopuolella juoksee. Okei. Okay. Okay. Yksiä pitää, ettei pääse selkään tulee. Se selvä, nostaa siellä. Vittu jees. Ei jumalauta. Huhhuh. Miten me voi olla näin ylpeä teistä joskus? Sukupuun korkein lehti, hä? Sukupuun kierroin oksaa. Juh. Ja rutsaisin. Joo. Kiitos peleistä. Mä otan 40 enää jäljellä. 10 tiimiä, hä? Kato. Joo. Vittu pitkä matikka. Ei turhaa käynyt kouluja. Itse asiassa tiimejä useampia leillä, kun kaikki ei ole 4 joukkoja enää. Joku on laittanut pannulle 2 kypärä. Kierretään täältä idästä kaon. Voi heittää boosteja mun. No niin tästä. Kuka otti ne kaikki? Mä otin 1 niistä ja toi otti 3. Vitun nerokas poika. Juh. Kun mä sanon nerokas, niin tarkoitan yksinkertaista. Se on sunkaan, kun ei voi millään niin puhua, mitä tarkoittaa. Äkki äkki nortti nortti. Sit poika juoksee vestiin. Eiku niin vestiä. Anteeksi, ei. Ihan. Ne on vittu vastakkaiset ilmansuudet, niin menee helposti sekaas. Se on ihan totta, ihan vierkkää käytä. Ei, kun ne on kilpailevat tupakkimerkit. Nyt liikkuu alue kauas. Mennään rantaan pitkin tonne. Täällä on vene täällä rannassa. I'm on the boat. I'm on the boat. Se helveti se ryskää on. Teillä on eri vene. Kahdella veneellä. Juh. Vittu, let's go! Rottain maihin nousi. Tämähän on ihan hullu rauhallinen paikka. Ui, tuolla tyyppi! Tuolla tyyppi! Mitä vittua? Kekkiä. Ovikin, ovikin, ovikin! Yritä. Noniin, hienosti. Ah. Puskee nyt. Ruhotaan sitä ikkunasta ulos, joo, nyt, joo, tulee! Siinä on tyyppi, joo. Kiertää taloa. Ui, 100. 2 tiputettu, nyt tulee lisää kutia. Vittu, ovi on eessä. Noni, nice. Nyt, nokka. Nokkasi yhden. Hyvä! Kukkula on vähän. Nice. Suojaa mua, suojaa. Kuoli, no kuoli! Niin, no niin. Edu, vitun hyvä äijät. Huhhuh. 20 sekkaa, niin lähtee alueen ja ihan vitun kaukana tää. Ja veneet ajettiin karille, eli... Siellä on yksi vene, siellä on yksi vene lisää. Niin muuten onkin. Nyt vene lähtee, kun meikä pääsee siihen. One for all and all for one. I'm on a boat. Kaikki on kyvissä. Vittu meni tolle puolelle. Lähetähän saman tien uimaan. Joo, nyt savu. Siinä savuissa on. Kattokaa, että te hukuu. Se katto tänne päin. Mä tulee tohon rantaan. Nyt pitää nostaa yhtä aikaa joo. Sitten. Mä oon kohta asemissa. Hyvä, me pränkätään. Ai vittu! Yo, you want hit. Ai saatana. Okei. Naukuin pinnalla. Kuoli. Yes! Hyvä! Se kuoli suoraan. Joo. Ai vittu. Mä ukuin pinnalla. Hyvä peli. 3 meidän lisäksi näkyy tällä. No niin, tän turvissa. Täällä on kivi. Kompani oikealla puolella. Ei vittu. Susta katsottuna kompani oikealla. Ammu suojatulta niin, että ne joutuu kattoo sua. Se on okei, se pointti. No nyt ammutaan jostakin ihan vitun persestä mua. Okei, eri porukka. Pelaa vaan yksi vastaan ykkönen sitä vastaan. Ai vittu, ne haastaa meikään nyt. Joo, se on vieläkin siellä. Suoraan vittu istis. Nokkas. Okei. Nyt tulee alue. No, nokkasin yhden tyypin. No niin, pizza. Alueelle. Ai vittu! Noniin. Ei saatana, pizza auto. Näitkö pizza puu vasurissa? Oi saatana, siellä kattelee sua. Oota, meikä merkkaa tasaan tässä, puu! Paksu palmu, siinä juurella kili. Joo, merkki.
Ja oikeammalla toinen. Tai jätkän matsi. Alue tulee sulle. You got this. Mitä sinä niinku kävi teidän kanssa, kun te jäitte sinne rannalle? Ranta oli ihan vitu hyvä, jos äijä olisi ampunut kylkeen, mutta he sai ampua vapaasti niinku meitä. No miten ne ja saa ampua vapaasti? Alue jäi just kiveltä jos pois. Jos se oli niinku hyvä. Sen takia, kun alue tuli just sille kivelle, sä oot alarinteessä niitä pihuja kohde. En tiedä, oliko se just joku kivi. Missä vaiheessa sä jäi alarinteessä? No mennään lipoukkaan nyt. Yksi poika vittu pullikoi siellä. Pullikoi? Vittu, teillä on enemmän tunteja kuin minulla tässä pelissä. Tunneista 5, mutta voidaanko puhua tunteista? Pistähän pizzaa johonkin merkkiin. Et laita mitään merkkiä vittu, tai mikä kuittaa. No niin, eikös toi paljana ole meikään? Vittu, mä lähden tonne noin, moro. Ihan sama oikeesti. Jee, me lähdimme kolmeen rintamana. Pidämme yhtä, vaikka vittu paras pelaajista lähtee eri suuntaan. Vittu, loppuu happi kun vituttaa. Täällä on ihan sikana tyyppejä. Joo. Ai saatana. Mua jahtaa joku. Apua. Saita siellä lähellä. Tule kaks. Joo. Vittu, ne pääs molemmat ohi. Tulee sinne. Mä sain toisen alas. Joo. Ei se nokkas minut. Jos teidän menee jätkät. Ihan hyvin. Vittu, mikä on kova! Nyt näyttää vähän taktista pelausta, nyypä. Joo, toi ei suojaa sua, toi se avu yhtään. Ui! Mitä vittua? Ammun ihan... Mitä helvettiä? Tää on ihan vitun bukinen peli. Suck my dick, bitch! Oho, suck sä ehdisti toksinen. Hei, hei, wait a minute! Suck my fucking big cock! Ei vittu, miten vähän jäi HP:ta! Teidän vika. No niin, nyt pizzaat laita mitään merkkiä enää. Ruho, tuu kattoo, kun mä oon paskalla. Tuu kattoo. Hyi. Ai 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 ai. Hyi helvetti. Tänne tippuu, noin. Kova. Kunnon bögäle. Hei, me pitää lähteä alueelle itse asiassa ihan vitu justiinsa nyt. Eikä. Pro-tiimit tekee aina niin, että scoutti menee ekana compoundille. Tehdään mekin silleen. Okay. Te ootte yksikkö, niin meitä scoutti, kun teillä on vähemmän ampumisvoimaa kuin mulla yhteensä. Saatana. Joo, nyt sä kerroit, että sä tuut sieltä. Hyvä. Todellakin. Juu. Vittu. No niitä kato pelottaa, kun me ei pelätä mitään. Siksi olemme niin pelkäämättömiä. Mua kulmet eivät pelkää mitään. Siksi ne ovat niin pelkäämättömiä. Hei, nyt näkyy vihuja. Sillan kupeessa nousivat autoon. Ampukaa, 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 vittu. Ei näy yhtään. No kun näki sinne, vittu, sä oot ainoa, joka no, näkee sitä. Vittu, nouskaa rannalle! Ja kun sä sanot, että nousee autoon, niin tarkoitatko sä venettä? Ne liikkuu! Tarkoitan! Vittu, voi helvetti, idiootit. Hyvä, kun sanotaan, no, sanoko mä alusta asti mukaan? Sanoit. En oo sanonut. Ne ampuu ehkä. Ei ampunut. Vittu sä oot hidas. Ei hän ampunut. Ei oo edes vihua ketään tähän tää poika ampuu hitaammin. Nyt lähdetään uimaan. Tää on taas vittu Sanhokin uusinta oikeesti. Niin on. Tää on... Tuossa on myös vene. Okei, okay, missä? Nyt tuli meidän droppi, nyt tuli meidän droppi. Ei se tuu, ei se tuu meille. No, tulee, vittu, toi on se mikä mä tilasin. Panssariauto. Ei kun niin, se on auto. No niin, unohtakaa, tulkaa veneelle. Aha. Emme tehdä sillä autolla mitään nyt. Mä tiedän, se käski tilata se. Mut Ruholla, mä selitän Ruholla, kun hän on vähän hitaampi pelaaja. Aha. Ryskä, sä saatat hämätä tolla, kun sanoit, että emme tehdä sillä autolla mitään, tulkaa veneelle, niin... Hei! Vittu! Ruho varmaan luo. Laiva kapteeni sanoo, hei, no, no, mitä vittu sä olit oikeesti sinä alla? Pizza. Ajoit sä veljes päälle. Tää oli tota, tää oli vahinko. Mitä tästä opimme? Emme mitään. Nyt ampuu vasemmalta. Aivan oikein. Ei vittu, tänne ampuu monesta suunnasta. Nyt pitää päästä vaan mettään. Mahdollisimman vestiin vaan juosta. Joo, ja sieltä kuuluu ääni äsken sitten, että katsotaan. Joo, aikaa, se on silmät. Silti parempi vaihtoehto. Ryskällä on bisonia, AK, joo. Kyllä. Ja olisiko sota jäänyt jotain? Ei merenpohjalta pysty valitettavasti luuttaa, brate. Juu. No se on aikalaan mun selässä. Metsi ottaa sen. Bisonilla. Rannan puolella kans yks. Tässä pikakaa. Eristä sinne sauttiin itse. Ei saatana. Ei vittu! Kaks mun ruumille. Ai jaa. Oliko tuosta kuuluisaa aimia? Ai mitä? Miks me pelataan tätä pukpia? This game is still relevant, goddammit! Hei, mennäs kuvaamaan tota Sandstormin musavideo tänne Ruinsen portaan.
Tämän kerran voidaan hypätä sinne ja sen jälkeen, jos kuollaan alle minuutissa, niin ette sano enää viikkoon mitään. Kuuntelette vai sanotte kaiken info? Häh? Ei sanota mitään, mut sanotaan. Kuunnellaan mitä Ryskä sanoo ja sitten kerrotaan mitä se tarkoittaa. Niin, että mä oon enemmän semmonen runosielu, semmonen jota niinku tulkitaan. No niin, voitettiin ruins. Mut mitä vittua? No niin. Ei, mut on mulla yksi S hihassa vielä. Kattokaa mihin alue tuli. Äähän jäti ulos. Aika huonosti no liidattu. Niin. Mutta kyllä se kehittyy. Vittu kun voi olla vahingonjalana tuo runkkari. Hei, tuolla on vihui. Mitä vittua? Nortis, odotas missä se on? Vestin tai ulkona tällainen. Okei, mä näen. Joo, siellä on neljä tiimiä. Mitä vittua tää? Me näkin, mut mulle ei oo siis tähtäimiä lainkaan. Joo. Sen pylpyrän luona, just sen oikealla puolella tommonen pikkurakennus siellä kans. Joo, ne meni, monta meni sen sisällä, mä heitän savu. Yks meni on, okei. Hei! Nyt ammuttiin kyläistä jostakin. Oot sä turvassa? Siellä pylpyrällä on. On turvassa. Ampukaa sitä pylpyrää nyt pelkästään. Mä kuolen. Hei. Ei vittu. Kattokaa mun heloja. Näettekö? Varmaan sitä, et kuollut. Toi 290 toi. Joo, mä nään kaks. Mitä vittua tässä pelissä tapahtuu? Saatana. Nyt tulee lähellä, hei. Granuttaa. Vittu, granoo! Vittu, kun en osaa. Ammuttu vaikka kuin tuota tyyppiä. Kaks äijää siinä, mä oon turvassa. Yks nokattu, vielä toinen lähellä. Nokkasi. Joo. Joo. Nokkasi yhden tänne. Nice, joo, vielä yksi jäljellä. Nyt yhdessä vaan. Tulee sitten, nokkasi. Vittu noin. Hyvä, mä nostan sut. Vittu hyvä äijät. Yes. Kaikki otti yhden, paitsi Ruho. Kyllä. Mut mä osuin. Punainen tuli, nyt lähetään. Mennään tänne näin. Punainen. Nyt jos halutaan oikeesti voittaa, ja minä ainakin haluan, mä en halua mitään muuta niin paljon. Niin totelkohan meikäläistä. Kaikki ideat mitä tulee, niin kysykää, että saako tehdä. Tää oli se peli, missä mä sanoin, että mennään ruinssiin ja... Joo, no sulla kävi hyvä tuuri, mutta tästä eteenpäin sä et pysty kantamaan tätä vastuuta. Tässä on aika raskas taakka selässä, sanotaanko näin. Lähetähän ton sillan yli kohta. Mm-hmm. Kumman sillan? Tän pienemmän. Siis pohjoisen sillan? Joo, kun toi toinenhan on maapläntti ja sitten etelässä on tommonen seuraava iso silta. Niin, itä, niin tietysti itä. Joo. Tai en tiedä, ehkä jos pizza olisi liidannut, niin se olisi valinnut toisen sillan, mutta nyt mennään näille, sori. No minä olin se, joka sanoi itään, sinä sanoit pohjoiseen, kun Turska kysyi, tai pohjoiseen silta. Vittu totuus. Niin, kumpi meistä on? Hienoa, kun jengi kääntyy meikäläistä vastaan, vaikka tässä nyt todistetusti ainoa pelaaja, joka on capable of... Okei, mä voin näyttää, koska mä tiedän. On joku ampuuma vuorelta. Mulla on yksi flagi. Ei, kun takaa perseestä vai? Miten te olette siellä oikeesti? Onneksi meikällä on tää Battlebrotu. Nyt ampukaa noja alueeseen. No, missä vitossa ne on? Ne menee etelän puolelle. Nyt näkö. Mistä nyt lähti, vasemmalle. Kattokaa alue, meidän pitää lähteä. Ei, vittu. Onnataan nämä ja sit lähetään. Tää meidän taistelu tulee kestämään 10 minuuttia. Pikamerkki laitettu. Kaksi äijää. Nyt vittu oikeesti tapetaan noin. Mä kuulen vaan Turska ampuvan, niin tää on vähän paskaa. Mulla on sillä. Joo. Joo, southwesti. Ampukaa nyt on ihan, noni. No kattu. Se kuolee sinne. No ei se välttämättä. Joo, nyt voi lähteä juokseen alueelle. Missä vitussa Flare on? Tää oli tosi hyödyllinen. Ei mennyt kuin minuutti 10 sekuntia juoksuaikaa. Joo, no siinä on vaan se ero, että sä et ymmärrä, että noista tullut meidän selkään ihan vapaasti siitä. Mä oon tosiaan jäänyt kahden pizzan väliin niinku täytteen. No sehän olisi parasta, mitä vois sattua. Okei, näkyy edelleen tuon. Se ei oo enää mikään pizza, vaan se on sitten kotsone. Vittu ne nosti toisensa, ne on edelleen tuon. Kotipizza-äijä saat. Totta, niin se on kalsuna. Hei nyt juostaa, kävelevää mainos. Juoskaa vaan, unohtakaa nyt ne. Okei, nyt saa juosta. Tää siis oikeesti... Niin, mä sanoin vittu minuutti sieltä, että juoskaa. Älkää tapio kuin äiti ja isi. Ollaanko me vähän niinku toi äiti ja isä muuten? Siinä mielessä joo, että sukua toiselle. Juu, ja rakastelette silti. Juoksemme suoraan sitten roppia päin, eli täällä on joku. Joo. No niin. Luuletko, että niin mä tiedän vittu tollasia? No itse asiassa. Siksi mä valitsin tän paikan. Mä en saanut vittu tappoa sitä äijästä, ne vaan juoksee tuolla alueen ulkopuolella. Eli ne tulee silti meidän selkää. Niin, koska te ette ampunut, sinä oikeesti Turskaa kyllä minä olette ainoa. Niin sä ammuit. Kun mä sanon teen, niin mä tarkoitan noita enkä sua. Mutta tavallaan, että jos ne sykätapuksi lähtenyt juokseen niinku. Siinä oli vähän tulkinnan varaa taas. Tuo menee. 2-5 tästä. 2-5. Yksi tyyppi.
kaksi tyyppiä, kolme tyyppiä, no niin. Neljä tyyppiä. No toi kompoodi takana niinkö? Joo, nyt näkyy. Joo, aika mites kauhean. Mites toi alue menee? Hei, tehän niin, mennään me ottaa ne vastaan. Tonne merkille päin. Mennään eka alueelle. Saanko sen kantersaatin nopeasti? Kellä sä... Mä tiputin siihen, missä sä hiilasit. Voi vittu, missä mä ei jumalauta. Ammutaaks paketille? No, voi kompi. Ampua, mutta no. On 10 sekkaa, että aika lähtee. Kuvatte ite alueelle. Osuttu. Nokka siinä. Ruho, jumalauta! Mitä? Mä lopetin. Se kuoli. Muistakaa juosta aluetta päin koko ajan. Kyllä, kyllä. Sielläkin on droppi. Missä kaikilla on droppeja? Meidän lähti flareen kun vittu tyhjänä ilma. Hyvä peli. Pizza, tupa kattoo mun kanssa nyt kuorille. Tän aiden takaa. Miten me katsotaan? Tuolla voi olla rotti. Piisti on okei, okay, no piisti sammut. Joo, just ne sulut. Hyvä. Se pikkuhiljaa alkaa tarttua se no. Peliälytä. Ei. Mennään ottaa noi talot. Tai en mä tiiä. Hei, äänestys. Joo. Demokraattinen ryske. Mä meen jo. Okei. Okay. Se oli demokratia. Okei, tässä ui, on pikkutalossa. Mitä? Mä katsoin, että te ammutte. Pikkutalo, joo. Mä nareetan. Joo. Ei vittu, mä ikään nareilen ensi katolle. Ampukaa, ampukaa! Noni, oliko voi. Ainut? Varokaa molo. Varokaa, älä mei turska. Ei kun voi mitä mä heitin sinne. Voi vittu. Eka molo ja sitten snipua. Ei mitään. Tässä on kantedi. Joku muu heitti nyt. Nyt keskittykää. Juoksee alamäkeen. Sautista vestiin. Missä on saut? Pikamerkin osaatko laittaa? Eh. Onko tien toisella puolella vai meidän tuolla puolella? Tuolla näkyy yksi äijä. Pikamerkki, hyvä. Nice. No mitä niin, hyvä sama suunta. Mä taasin nice. Viimeistelis. Viimeistelit. Ei nyt joku. Lähellä. Iististä. Joo, mä savuutan. Hyvä, hyvä. Ruho menee. Ruho menee. Joo. Toinen savu. Juokse ehkä lähellä vai? Pitsä ota tarpeeksi passiivista. Kuunnellaas vähän. Ei, vitsi. Noin. Alue menee sit kuppulan päällä. Joo, ei hätää. Meidän pitää katsoa toi selkää ennen kuin lähetään. Et sieltä ei tuu ketään. Mm-hmm. Nyt on sää. Mitä vittu? Mitä se on täällä kopissa? Mistä se tuli? Kopissa. Mistä se tuli? Kuoli suoraan. Voi saatana se lopetti. Nyt pizza aika nopee. Mä katsotaan. Tien puoleen sit noustaa. Mulla on nyt kaikki, noni. Näytetään miten Brothersit pelaa. Oppii noin 20 okei, pelaa. Okei, nyt veljet, riita poikki voita väliin ja vittuu dinneria suuhu. Joo. Ottakaa se vittu siitä, klipatkaa pois. Mä otan nopee boost. Ai sä lähit jo sinne. Okei, okay, no pelataan tälleen. Kaks eläille. Joo, mä otan boostit. Eikö sieltä päin kuulu? Joo, yks on nordis. Mä tuun samaan paikkaan. Meille tulee alue. On tietysti kieli. Nyt näkyy. Pikamerkki. 120 gili, joo. Puun takana, kolmosen kumma. Ammuttu pää. Mä lähden kiertää. Täällä toinen. Täällä sinun kanssa. Lähempänä. Hyvä pizza rauhassa. Nyt vaan. Lataa. Tosi low toinenkin. Tässä mun vieressä. Pizza roomilla toinen. Erittäin low. Mun vieressä oleva puu. Gili suitti siinä. Hiilaa nyt sinä mun puulla. Joo, siinä näkyy. Siinä. Granu, hyi vittu! Vittu! Ei voi loppua ei, tähän! Saatana! Ei! GG, boy. GG!